Tää pelti pystyssä oleva äärettömän hieno sotavaruste. Ja tarjouksia. Oliko tonne? 1050. 1100 kellä? Siinä. 1150. 1150 ensimmäinen. Tässä oli ensin. 1200. 1250. 1300. 1350, 1400, 1550, 1500, 1550, kello oli 2, 2000, 2150, 2100, 2150, kello on 2500 euroa, 2500, 2600. 2600, 2700, 2700, 3000 euroa. Täällä tuulee niin kovaa, että mä menen 3000. 3000 euroa ensimmäinen, 3000 euroa toinen, 3000 euroa kolmat kertaa.